Ja vieläkin saa rapsuttaa sitä. Kaikki hyvin. Kaikki hyvin. Joo, voi olla, että äiti arvaa, ai silloin namit mukana siellä. Joo. Niin, voikin kerjäillä siinä. Hyvä. Tuliko yllätyksiä? No, itse asiassa joo, se reagoi paljon vähemmän kuin mä luulin. Jaa. Oletko sä semmoista draama? Kyllä, Aha. pitkälti. Joo, ei semmoista. Pikkasen jäi tuossa kelkalla päälle toi, mutta pakko katsoa sitä se hymy. Se on niin ihana. Meillä on hauska mikä hymyilee ja ei nyt kauheasti näe noita koiria. Joo, no mutta katsotaan mihin saatiin nämä ruksit täällä osumaan. Eli laukauspelottomuudessa niin kokemattomaksi laitettiin, koska kyllähän se niinku ihmettelee sitä, että mikä se on. Mutta se pystyy kuitenkin tulemaan sit sun kanssa ihan hyvin tänne tilanteeseen kattoon. Ja sitten täytyy vaan muistaa, että tommosia kun tapahtuu, jos on yksinä, niin ala kattelee sitä, mitä sun näyttelevän taipumusta siitä, miten se nyt reagoi tähän. Kyllähän ne voi alkaa reagoimaan. Mutta kokematon se on, ettei siinä ole mitään niinku negatiivista silleen. Ja toisenhan se otti niinku jo ihan eiköhän se oli semmoinen pysäyttävä, että mitä nyt täällä tapahtuu. Tokassa on ollut mitään. Luoksepäästävyydessä, niin kyllähän se on hyvän tahton luoksepäästävä avoin. Ja se on ihan joka kohdassa, sitä vaikka olisi just härkitty kepillä tai yritetty härkkiä. Hyvän tahtoinenhan se on. Mutta kovuus, eli miten se muistaa näitä ikäviä asioita, niin kyllähän se muistaa ne. Mutta sitten se pääsee kuitenkin hyvin niiden ohi, kun ajattelee, että toi oli aika kovakin juttu sille. Sitten kuitenkin kun sä tulet myöhemmin uudestaan siihen, niin ei se ollutkaan enää niin, että se halusi mennä kattoo se, että sitä kiinnosti jo. Se sama tynnyri, se tuli sun avustukselle ihan hyvin katsomaan ja kelkaa se katsoi niin hyvin, niin toi hieman pehmeä riittää tähän sitten ihan hyvin. Temperamentti, se on se huomiokyky, se oikea aika ja suunta, kun tapahtuu jotain. Niin kyllähän se niin silleen hetken harkitsee tätä asiaa, että pitikö tällä jotenkin tehdä jotain. Mutta se ei ole pitkä viive, mutta se on sellainen aavistuksen viive siinä, niin se on tuo kohtuullisen vilkas. Sopii ihan hyvin. Sitten hermot. Ei hermossa ole mitään vikaa. Et ihan tämän päivän hermot sillä on hieman rauhaton +1. Kyllähän se vähän kuormittuu testiaikana. Häntä sillä on hirveän hyvä mittari. Kertoo heti, että meillä on niin kuormaa tullut pikkasen. Taisteluhalu, leukojen lihasten käyttö, niin se leikkikin tosi hyvin. Sitten katsotaan sitä taistelua tuossa kelkalla, että miten se pelkonsa vastaan taistelee ja sitten tuo pimeässä, että miten se taistelee paikasta A paikkaan B. Niin kyllä sille ihan kohtuullisesti, että taisteluhalu siellä on olemassa. Eli +2. Puolustushalu, kuinka se sinua puolustaa? No ei sitä puolustuksessa voi sanoa, kun se yrittää pussata sitä. Mutta katsotaan, että se on pieni kuitenkin, koska kyllä se siinä edessä pysyy, ettei se mikään taakse on menossa. Pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Se on pieni se puolustus. Terävyys oli pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Kyllähän se sanoo siinä ja vähän vahvistuukin siitä, kun pikkasen antaa sille löysiä siinä kohtaa. Mutta ei sitten semmoista mitään aggressiivista tule missään kohtaa missään tilanteessa. Että kyllä aika ihme on, että täytyy satuttaa koiraa ennen kuin sitten tulee aggressiivinen. Mutta se on pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua, eli +1 myöskin. Ja toimintakyky, kelkka ja pimeä huone. Niin ne on ne erikoiskokeet siinä ja sitten katsotaan tässä radassa, miten se on niin selviytynyt tämän radan yleensäkin. Niin kelkkahan oli tosi hyvä. Pimeä oli ihan hyvä. No, ajattele kuinka paljon se pelkäsi sitä ja siitä huolimatta se halusi mennä katsoa. Sehän on toimintakyky nimenomaan. Kyllähän sillä sitä on. Sitten tietysti siellä pimeässä, miten se siellä liikkuu ja etsii sut, että onko se niin millään lailla niin päätä häntää siinä toimessa. Mutta kyllähän siinäkin oli ihan kohtuullinen selviytynyt ihan joka paikasta täällä tänään. Eli toi +1. Ja sitten kun katsotaan pisteitä, niin täällä on 155 plussaa ja miinuksia ei tullut mistä, mikä on aina hieno asia. Eli ne kaikki on kotiin viettäväksi. 55. Ai niin, tää oli muuten hyväksytty, eikö niin? Issikoilla taisi olla se. Joo, me laitetaan vielä tänne 1 sana lisää kai katsotaan ja tarkistetaan tilanne. Eli saat kohta paperit. Mutta mä sanon kuitenkin näin. Kiitos.